Maria Veitola, sinut tunnetaan mediasta. Milloin ajattelit hankkia oikean työn? No, tuntuuko nakki susta siltä, että tämä ei ole oikeaa työtä, mitä sä just nyt teet? Maria, milloin viimeksi sinua on nylkytetty puistossa? Kukaan ei ole koskaan nylkyttänyt minua puistossa. Harmi. Omat lempiharrastukseni ovat lihapiirakan syöminen ja takapuolen nuuhkiminen. Kummasta sinä pidät enemmän? Aika paha kysymys. Mä itse asiassa join just semmoista yrttiteetä ja sitten se lappu, joka on siinä, niin se haisee ihan pyllyltä. Siis se haisee uskomattoman paljon niin kuin ihmisen pyllyreijältä. Ja sitten mä mietin sitä, nuuhkin sitä, joo, ja mietin kuinka ällöttävää se on. Mutta verrattuna lihapiirakan syömiseen. Jos lihapiirakasta voi ottaa ne lihat pois, niin ei mitään ongelmaa. Mutta muuten kyllä nuuhkin, jos sitä lihaa ei saa pois, niin muuten mieluummin nuuhkin pyllyä. Miten sinä kuvailisit koko lattiamatolta nuoleskellun oksennuksen makua? En ole koskaan nuollut sitä. Olen kyllä haistanut sitä. En pysty kuvailemaan sitä makua. Mutta hajuna se on kyllä yksi pahimmista. Ja makuna yksi parhaimmista.